Moikka, mä oon Kimmo Koorilta ja mun alla hommaan kuuluu se, että mä olen niin sanottu palveluvastaava HOASilla. Eli Koorilla ja HOASilla on yhteinen diili ja me hoidetaan sitten näiden opiskelijoiden asuntoja ja piha-alueita. Pihalla katsotaan, että kaikki on ihan ok. Totta kai sellainen ensimmäinen silmäys, ei ole mitään kamalaa tapahtunut eikä mitään sen, että kaikki on ok. Sitten ruvetaan ottaa roskikset kiertämään, niin kuin tuolla näkyy roskis. Ja sitten pihalla, jos on roskia, ne kerätään. Ja jos on semmoinen hirveän hyvä tilanne, ettei ole kauhean kiire. Niin mitä, saatetaan ottaa ruohonleikkuri. Niin kuin tässä on sen verran pieni piha, niin sitä pystyy osalle leikkaamaan työnnettävälle. Jos olisi talvi, niin katsotaan heti aamulla, että okei, onko tullut lunta. Pitää hakea lumilapio, lumikola. Ja ruvetaan kolaamaan, että ihmiset pääsee ulos ja ihmiset pääsee sisälle. Katsotaan, että ei ole liukasta. Jos on liukasta, niin sitten otetaan hiekotus mukaan ja heitetään hiekkaa, ettei kukaan kaadu eikä satuta itseensä. Ja niin kuin vanhan ajan talonmies. Kun tullaan tänne, niin katsotaan sen pääpuolelle, että kaikki on ihan ok. Sitten otetaan letku, ruvetaan pesemään, kastellaan seinät, lattia ja sitten harjataan ja kuivataan. Ja sama siellä pesuhuoneen, pukuhuoneen tila. Täällä käydään nämä penkit läpi, pöytä läpi, lattia pyyhitään ja mopataan. Toivotaan, että se on sen näköinen, että kaikki viihtyy. Voin sanoa se, että mikä siinä on hirveän hyvä, että jos sä itse haluat tulla tekemään oma sauna, tai siis sauna, minkä sä oot itse tehnyt, ja tulla sinne löylyyn, niin silloin on mennyt nappiin. Se, mihin sä itsekin pystyt menemään työn jälkeen, niin sitten on kaikki ihan ok. Mennään mopin kanssa tuonne ylös asti. Pyytään nämä askelmat, porrastavanteet, kaiteet, ja katsotaan, että kaikki on ihan ok, ei ole lamppuja palannut, ei ole mitään rikottu, ei ole jätetty tavaraa. Et varsinkin kuun vaihteessa, niin näissä saattaa näissä porrashuoneissa ennätty portaat ja avaa huonekaluja. On aika vaikea kantaa. Helppo pitää tuolla. Niin. Niin kyllä me katsotaan ne sitten, ettei mitään ole ylimääräistä. Joo, sitten katsotaan nämä jätehuoneet, että kaikki on ok. No, tässä näkyy ihan hyvältä, ettei tämä nyt ihan paha ole. Jossain vaiheessa mä taisin, että joku meistä tulee ja jos mahtuu, niin pakkaan noin pienemmäksi ja tuonne astiaan. Niin just. Meille kuuluu sitten tuohon nämä isot kukkaruukut. Eli me kastellaan niitä kerran viikossa. Kaadetaan tänne vettä. Meille kuuluu liputus. Eli Suomen liput nostetaan. Aina virallisen liputuspäivän ja viime vuosahan oli tosi iso liputtaminen, kun oli Suomi 100. Mut nyt päästään vähän vähemmällä, että jos tästä näkee, niin tässä meidän liput on ja nämä viikataan ja laitetaan sinne, että ne on sitten helppo nostaa tankoa. Mutta tämä on mun jäljiltä, kun mä oon laskenut ne juhannuksena. Mutta kyllä ne menee vielä siistiin pinoon viikattuna.